tulkaa rohkeasti juttelemaan meille. Tosi rauhallista. Montako henkeä täällä on? Ei tarvitse pelätä. Eikö kukaan uskalla tulla juttelemaan? Täytyy laittaa hetkeä, että tuossa tulee tuo mun vaaravyöhyke oikein. Pornaisten hautausmaalla. Tämä on meidän kotikylä.
kuolemaan saakka uskollisille pojilleen kiitollinen kotiseutu. Levätkää rauhassa. Ei tarvitse pelätä meitä. Ei saa seurata meitä kotiin. Tähän on lykkinyt koko. Ottaisiko se vähän häiriöä kännykästä? No. Kukas täällä haluu? Ota musta valokuva, kun toi nyt. Tänne hautausmaalle on haudattu Regina Linnanheimo. Kato, miten paljon nyt vilkkuu. Täällä on kauhean liukasta. Jos täällä on joku meidän kanssa, ole kiva ja tule juttelee. Ja vain hyvät henget. Eikä saa seurata meitä kotiin. Montako henkeä täällä on? Täällä on Sanna. Ja Jenni, ei tarvitse pelätä meitä.
rauhallista. Onko siellä ketään? Täällä on Sanna, Jenni, kuka siellä? Kuka? Kuka? Ei saanut selvää. Täällä on Sanna ja Jenni. Onko täällä henkiä? Täällä on tosi paljon lunta. Ketä siellä on? Harvinaisen rauhallista. Tulkaa rohkeasti juttelemaan meidän kanssa. Mä sammutan hetkeksi. Siellä on meidän Pornainen. Pornainen kotikylä. Ilta hämärässä. Tuossa näkyy ihan vanhoja hautoja. Onko täällä ketään? Hiivitäis tosta tänne päin.
Tuossa näin äsken meni kapea ihmishahmovarjo. Nyt tuli muutama tikkuukko. Noihin kahteen kiveen muihin ei. Ota tuolta suunnasta tuon puun taakse. Niin otatko siitä muutaman kuvan, koska mä näin siinä sen hahmon? Se oli tosi nopeasti meni ohi. Noihin kahteen kiveä tulee välillä, mutta mihinkään muihin ei tule. Tästä kujasta kuva.